pian saan netin toimimaan. Toiks valo vilkkuu, vaik sen pitäis palaa. Ja ne Elisan paskat ei osaa auttaa. Hyvin näyttää toimivan, vai ootko kännykällä? Meni ohi. Hyvinhän sulta tulee viestiä Facebookiin. Sanoin jep, netti ei toimi hömppä niin. Ja Facebookhan ei oo netissä. Ja pointti oli, en kai mä tänne kirjoittelis, jos FB toimis. Vois sua mitä tapahtuu, jos kirjoitat Firefoxin youtube.com. Mene YouTubeen, eli mikä on ongelma? Et viittis sanoi jo monta kertaa, et ne